wildin' like a. Ciao, meikä olen tosiaan ja tervetuloa uuden videon pariin. Pelaillaan tosiaan Minecraftia, Hunger Gamesia, Mineplexissä yksin tänään mapissa Aztec Highland. Ja tervetuloa takaisin SMD PvP, sinä olet leirillä. Miten meni? Ja kiitos kysymästä, hyvin meni leirillä. Oli ihan hauskaa. Suorimuksen osas vaan pelleiltiin, soiteltiin kitaraa ja nauraskeltiin. Pidettiin hauskaa. Perus hyvä eiri, pari leiri. Ja joo, riparit on oikeasti hauskoja, älkää huoliko, mutta siis tota, jos joku teistä ei käynyt riparia, niin kannattaa mennä, ja en mä tiedä, okei, toi oli ihan turhautu, mut hei, toivottavasti tykkäätte tämän päivän videosta, jos tykkäätte, heittäkää peukkuja, tunkekaa se teidän perseeseen, survokaa se mahdollisimman syvälle, ja kattokaa vaan, että saa sitä näin kuin ikinä ulos sieltä, ja muistakaa myös tykätä videosta, koska sekin voi auttaa ehkä vähän. Siellä huudetaan vähän. 40 blokkia tänne päin. Otetaan tää, koska meillä on kitti tälle. Ja mennään nyt alas. Ulos, alas, alas, ulos. Se käveli tästä, se meni tänne päin. Se on toi tuolla. No se on ihan helpon näköinen. No niin, kato. Nyt voitetaan tää ihan etsiä. Kevyesti menee alas. Kevyesti putto. No voi jumalauta. Ärsyttävä tämmönen. Päästi pystyt yli. Noni, hei pysähdy. Et sä kummiskaan pääs pakoon, turha yritet. Ottaan huomioon kuinka paljon mä oon saanut sua kiinni, niin ei ihan turhaa. Well, that just happened. Silloin nähti death effect. Good fight. Minä oli oikeastaan aika hyvä fight. Ei pudonnut kovin helposti. Mut hei. Mennään tota piekseen joku täältäkin. Löytyyköhän täältä. En tiedä, otetaan tää chesti ku sharpness miakko tosta ja tehdään meidän boville jotain. Olisiko meillä on kevyt power ykkönen mitään. Joo, 50 blokkia tänne päin on ihminen. Silloin iron fullit. Olisiko tiimi? Se oli helppo. Yllättävän helppo. Mitä se oli saanut iron fullit tolla taidolla? Ja en kyllä tiedä. Mut hei, tota, 102 blokkia tänne päin on seuraava, joten jos me nyt etsitään vaikka tää tästä eka, piestään se kakaksi ja sitten käydään tappaa kaikki muut, niin se olisi varmaan siinä aika lailla tää peli. Hei, me saadaan ihan iron fullit täältä nyt kyllä. Ja toi oli tosi huono ikinä sinne. Tavallaan ehkä myös tosi hyvä idea mennä sinne, mutta ei puhuta siitä. Kaksi timanttia, nyt juostan tänne, nyt juostaan ihan täysiä tänne alas. Katsotaan, että täällä ei kukaan. 200 blokkia jonnekin suuntaan, ei mitään hätää. Nyt mennään oikeasti tänne, koska tää on tärkeää, että me saadaan täällä timanttimiakka tästä. Joten tosta nättiin. Otetaan pari arvia nyt tästä. Joo, siitä. Sharpness. Otetaan sharpness. No niin. Mennään tänne päin, koska täällä on joku 2,5 blokin päässä. Hei, mitä? Mitä tää piikko nyt täällä tekee? Miks tää on täällä? En mä... Meneekö tää niinku ihan random paikkoihin nykyään?
Okei, ei mitään, tästä 29 pukkia tonne päin. Plus mulla on iron fullit. Joten ei muutenkaan oikeastaan lähtöä. Ja timanttimiakkoja tonne. Täytyy saada sieltä tuosta entaniinista. Ihan turhaa tavaraa. Piluttaa ne tänne. Se putos niin kevyesti, ettei mitään rajaa. Hei, sitten mulla on semmonen hyvä idea, että me voitais etsiä lisää tyyppejä piestä nekin, koska ne ei ole liikaa tyyppejä piesty. Tai no, koska ei voi piestä liikaa tyyppejä. Mut joo, et se on vähän oudolta tai jotain. Mä oon siis tosi piirteä, mä oon nukkunut 6 tuntia viime yönä, menin 3 aikoihin nukkumaan ja heräsi 9, tasan 9:ltä syömään suoraan aampala. Oli muuten hyvä aampala. Ja niin, no en mä tiedä. 205 blokkia tonne päin, 183. Ja mennään siis tonne päin, mitä todennäköisemmin hilluu siellä. Hissikissakin on täällä. Nyt ei oo deathmatchia, joten tää on sinänsä aika helppoa varmaan voittaa tää, koska ne tuskin tiimaa. Flishers. No niin. 61. Siellä näkyy. No niin. Hei, se fightaa, sen fightaa he. Häh? Ouch. Vitsi mikä FPS suppi. Ja sitten. GG. Noniin, se oli siinä. Kiitti kun katsoitte tämän videon. Jos tykkäsit, heittäkää tykkäsit, tilaikkaa kanavaa, jos ette ole sitä vielä tehnyt. Me nähdään seuraavassa videossa, joten se olisi sijasti. Ciao!